Barry? Ow! The porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Jahas. Palaan Wakeia takas. Seikkailemaan metikköön. Etsimään Barryä, joka on... Me jätettiin sinne mökkiin viimeksi ja... I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Tosiaan sen verran muistan, että kohta tulee näitä lintusia, niitä isoja parvia, jotka meille erittäin terveellisiä. Ja nyt tietenkin pitää koluta ensin vessat läpi, koska I had to find the key to the garage. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. You can harm on nature and yourself. no siinä tuli vähän Silent Hillin dotke-nappi taas sekaan. Muistan, että se on tää shifti, mistä lähtee dotket liikkeelle tässä pelissä. Eikä mitään tule päässä. Ei, se vaan näyttää sitä. Sitä pääsis livahtamaan ja löytää jotain ylimääräistä. No. Täytyy myöntää, että mä en muistanut sitä, että voidaan oikeasti ajettaa tai vähän liian vauhdikkaasti kääntyy jotenkin toiseen suuntaan. Vasemmalle kääntyy tuntuu tosi nopean ohjaa kanssa. Huomattavasti rauhallisempi. Sehän tosiaan tulitaan niinku takaisinpäin. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing.
Ai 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 ai. Ei. Mä en oo ihan varma mistä nää menetti nää suurresonoi. Noin pimeytensä, koska siinä oli nää pikkukaverit kun tuli, niin ne oli kaikki valmiita ammuttavaksi. Ja ei tuu sen mielestä kyllä mitään valon lähettää olla. Oh. It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need... a week. It's not done. I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me. Yes, yes, I get you. Tää kyllä tällä huone, missä me käytiin. Tultiin täältä mökiltä alaspäin. Jaha. Siellä onkin meidän seuraava ongelma. Taivaan. Barry had talked about birds over the phone. Mennään antaa. Nyt flare gun on se mitä meidän pitää sitten se käyttää ja todennäköisesti noin. Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. Missä? Pakkaneena. Paljon. Ah! Nyt en oikein tiedä miksi mä tänne takaperään. Defeat the birds. Mun pitää niinku näin eka tapauksessa. Pari päällys tuloa.
Ai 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 ai. Mistä mä käytän sen normifloren? You can open the door now. They're gone. Hey, Al. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. Bye now. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl. Oh dear. Come here. Pretty please. Katsotaan mitä copyright-musiikkia tämä oli sitten. Won't you say something? End of episode. I need to get my bearings amongst, and the shadows keep on changing. Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline? Mä en How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway,
There was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. Mä luulen, että tää äijä johdattaa mut oikeaan suuntaan, mutta jos se vaan seuraa mua, niin... Crush any of the trailers. Come on, mister. I'll take you to Rose's trailer. Se oli oikea suunta. Siis anteeksi. Purjevene keskellä. Okei. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Elikkä tää lamppu ja ikiplaava vanhempi muori. Oli siellä dinerissa ainakin. Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Ilmovan näköinen ovi. Welcome to... Oh dear. Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Yes. Please, come in. Hey, this is really good. Rose, Yes, my manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey, Al? Oh, what's... Oh... Barry! What? What? Oh no. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work, boy. I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Niin,
Onko Alan Wake kauhupeli? Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. You're right. I deserve more money. I'm Vai so onko Alan handsome. Wake My jännä? gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Ottaen huomioon mitä me ollaan tässä pelissä jouduttu tekemään, niin mä en välttämättä itse jättäisi taskulappua ainakaan pois. Siis, I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, radiota the weather's emme ole. getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets. Tuntuu, että tuo äijä kuolee ihan just tästä. Oh, you're gonna get it now. Ai, God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest. You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Triple A! Miten kesti nämä? Poliisit alkavat ampumaan. What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Give it up, Mr. Wake. Come on. Make it easy on us. Get after him! Don't let him get away! Move it! Move it! Move it! I'll have you shot if you let him get away! Hetkinen, nyt olemme niinkö Harrison Fordin leffassa takaa ajettu, takaa haettu. Olemme hyppäämään kohta vesipitoksesta alas. Stop running! Freeze! Okay, men. Keep your eyes peeled. He's gonna try to make it through here. Oh, damn! Move that out! Over here! Stop! Tota... Keep an eye out! God damn it! Where did he go? No ihan oikeesti niinku shoot to kill mentaliteetillä täällä. Silleen niinpä voi sanoa, että hauskasti toi Laren käyttö, koska se on meidän yksi aseesta ja tässä pelissä establishoitu, että flareja käytetään tällä alueella paljon ja nämä poliisitkin käyttää niitä meidän löytämiseen. He's gone! Come on, guys! We need to head him off! Jaha, myös alkaa. Näin tuolta kaukaisuudesta jotain kiiltävää ja lähdin juoksemaan kun pöliä sitä kohti. Tavoitteena ei sunkaan ole kerätä kaikkia näitä sivuisia, mutta jos mä näen silmäkulmasta niitä, niin kyllä mä käyn ne hakemassa. Poliisien autossa ei ollut pyssyä. Tietenkin se, että ei tästä tarkoitus varmaan poliisia ampua missään vaiheessa.
Mihin mä toivon, että ne nyt niinku tuolla alhaalta etsii, vaan täällä ei ole vähän niinku... Ei, se on pimeyttä. Sinne katosi se checkpoint. No niin, onko tässä poliisiautoista löytyy pyssy? This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Mitä jos Alan onkin tämä monsteri? Tämä kaikki sen päässä. Se on hyvä puhalla. You on the ground. Hold it right there. There's nowhere to run. Freeze! Okei, helvetti. Mä voin miettiä, että noin linnut suojeli itse asiassa minua. This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. But anyway, hey, what you do? Come on. Sit down and give me that. James, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, you know what I mean? Over. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light. There was no power to the searchlight. Nyt on laittaa semmosen generaattorin counteriin laskea, että kuinka monta generaattorilla sytytetään. Täällä oikeesti. Meillä ei ole resursseja, ei. Tää on vähän tälleen... Tietenkin kauhupelihän on yleensä se, että jos sulla ei ole resursseja reippaasti suorittaa asioita, niin se kauhuelementti vahvistuu. Alien Isolation on ehkä se hyvä esimerkki siitä, että sulla on resursseja, mutta niitä tuntuu aina olevan vähän liian vähän. Pikkainen ainakin. Just silleen, että To recognize
recognized the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Team 1, come in. Over. Team 1, this is Sheriff Breaker. Report. Over. Oh! Alan Wake ei ole kyllä kovin kuntoinen kaveri. Se ei sinänsä pitäisi yllättää, jos aaseessa viettää aikansa. And here's another call. You're on KBFFM with Pat Maine. It's Milt Peabody, Pat. What's on your mind, Milt? Well, I lived near the trailer park. On kaksi. Eiköhän meillä näitä flashbangia toivottavasti tarpeeksi tulee. Se koittaa niinku optimoida, että kun tulee kahdesta eri suunnasta, niin kumpikin jäisi siihen samaan. On aika varma, että saa ottaa lisää flashbangia. Eikö? Mitä? Okei. Mihin mä taas Snowmanin me lisättiin tälle checkpointille. Okei. Meillä on flashbangia vielä. Lareet käytetään vaan jos flashbangit. Wow! Mä yritin tää aikaisemminkin tehdä, eli jotkia siihen malliin, että ne vähän niinku kasaantuis. Toisaalta peli nyt kylvää meille aika hyvää tahtia flashbackia, niin on varmaan heittää se 2 per tappelu aika huolettaa. Täällä ottaa myös flashbangista itekin vähän damagea. Iso kaveri päiviä 2. I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Pat, it's Lorna Miles. Oh, hello, Lorna. What do you have for us? No, I just don't think why I got bothered with the train. Ihan ihan vaan pikaisesti ympäri. Ja ei täällä ottakaan. Helping us normal citizens instead of wasting resources on those people. Well, They'll have to try to sort themselves out. I'm sorry, but my granddaddy settled in Bright Falls in 1911. well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in. Folks, I'm going to see if I can talk him into an interview. Come on in, Mr. Wake. Ah, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt it.
Whoa, whoa, whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. Dude, freeze! What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. I'll get you yet, even if it kills me. You hear me? You hear me, H.P. Lovecraft? I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine. No, se oli hyödyllinen reissu. Koittaa päästä. No niin, pistoolinen loppu. Haulikon paukkeukeli. Olisiko kovin kauan haulikon saaminen? Katsotaan, sinne meillä on 2 flashbang. Tän käyttää flashbangit nyt ekana pois ihan vaan, koska mä en niitä muista muuten käyttää. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Lisää flashbang. Elikkä, niin on näitä lamppuja. Joo, irta vaan loppuu jossain vaiheessa. Pystyy vähän niinkö väliaikaisesti suojaa itse. No niin, sieltä se löytyi se haalikko vielä. Niin, mutta meillä oli joku Darkness Control Taken. Onko meillä täällä? Ainakin manuskripti, mutta on meillä valkoinen laatikko täällä jossakin. Ois kyllä varmaan pärjännyt nämä haulikon pakkeja tuossa. En tiedä miksi mä haluan tonne katolle mennä. Ja ensimmäinen kerta kun mä näen tämmösen mietin vaan. Ja tuolla katolla. Tosiasiassa sillähän ei oo mitään.
No hyvin painostaa silleen eteenpäin, että se on vähän aika diibadaapaili niin ympäristöllä, kun kuulostaa vähän aggressiivisemmalta. Tää oikeastaan nyt kuvaa sitä resurssien tilannetta. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. Alan. I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. I could see a railway bridge up ahead, and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there. No, mennään tonne. Haluan käydä katsomaan mitä täällä on. Näkyy joku rakennus tuolla kulman takana. Tuosta keltaistakin maalia jotain. On me silleen aika voimakkaasti tilanteessa, kun revolverin paukut on täynnä ja... Tyyppi tippuu alas ilmeisesti. Mä en ampunut sitä kolmatta tähän. Tiedän, että mä voisin hakea revolveriin 6 paukkua lisää tuota ylämäistä tai tuota mäkistä. Tuli sitten semmonen fiilis, että en minä jaksa enää lähteä kääntymään taaksepäin. Meillä on kuitenkin haulikosapaukkoja, meillä on flare ja on ehkä jopa flashback, niin no ei se mitään. Whoa. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Selkä! Okei, ensimmäinen kuolema. I hoped I could find a car from there. Paukut tuli täyteen. Niin se ei vannut sitä, että mä kävin tuolla ylhäällä. No joo. En ole ihan varma, että pitääkö mun juosta se vaan eteenpäin vai... The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Tälleen näin vaan tänne väliin.
Räjähtääkö toi? Toi näyttää räjähtävältä. Okei, piti testata. Meillä ilmeisesti ei ole ongelma pattereiden suhteen. 13. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Tämä näyttää niinkö taisteluareenalta räjähtäviä juttuja ja... Tuota haetaan varmaan rest tai kaikki. Alright. Did you call 911? Niin, kannattaako mennä katsomaan? Jostain olisi kyllä sellainen fiilis, että vilkas. Mitähän siellä ei ollut? Sinänsä ihan turha fiilis. In light you can hurt them. Joo, kyllä me ollaan jokseenkin tullut tietoiseksi tästä tosiasiasta, koska se on aika niinku keskeinen mekaniikka tässä pelissä. Tai hyvähän se on vinkki saada tälleen. Että jos olisi vahingossa onnistunut skippaamaan sen tosiasiaa. Joo, on vähän paukuttaa. Ai. Joo. Koitin keskittyä niihin pikkukavereihin ensin, että ne ei sieltä... Ne pysyis kauempana, mutta... No. Kyllähän se siitä sitten... Tupiutui. Ehkä se oli ihan hyvä tiputtaa se flare aina siihen... Raptori alle, niin se... Ainakin pääsee häiritti se. En ollut myöskään ihan varma, että pitääkö mun vielä ampua sitä se valotuksen jälkeen.
auto. I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. The coal mine wasn't far now. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Haluaisin huomauttaa, että mulla ei ole revolveria, mulla ei ole haulikkoa, mulla ei ole sitä parempaa taskulamppua, mulla ei ole flareja. Mä jätin kaiken niinku tohon autoon, kun lähdin ajelemaan. Ja me ollaan menossa hiilikaivokseen, missä ei aurinko paista. Mutta kukaan ei ole ikinä sanonut, että Alan Wake on rationaalinen ihminen. Mut, joo, no. Toisaalta on aika varma, että tuolla autolla olisi voinut myös tänne ajaa pitemmälle kiinni. Ja tie näyttää ihan ajokuntoiselta, kelpoiselta. Tonne asti otais. Tässä on se huvittavaa, että jos mulla jää sinne autoon niin kaikki kamat, että mä olisin voinut sitä ottaa ja mä lähdin vaan juoksemaan, niin ai, se oli virhe mun osalta. Mutta mehän voidaan tosta ottaa nelivetoauto ja lähteä tällä painamaan. Mä en ajatellut, että se menisi näin, mutta okei. Siis mä puoli vitsillä sanoin se, että voidaan tosta nelivetoauto. Oho, tää onkin kyllä jotenkin maastoon huonompi. Mä oon aika varma, että mä olisin voinut myös kävellä tän päättän täällä. Autoa voi käyttää niin mahdollista. Ja ehkä mennä pientä pitkin pääsääntöisesti. Täytyy kyllä myöntää, että tuli aika rikoinen. Me tultiin autolla. Jätettiin autolla ja niin tanneeseen ja otettiin toiseen. Tää ei näytä hiilikaivukselta. Voisi ottaa myös toisen. Hän vaihaa autoa taas. Käyn täällä vilkaisemassa mikä tämä on. This is Pat Main, and you're listening to KBF-FM. Folks, I want to apologize for kind of abandoning you to that looping music track last night, but I was detained. You see, I encountered a big shot G-man with an itchy trigger finger who could use a lesson in manners and a boot in the ass. Not necessarily in that order either. Now, folks, I know I'm not being very informative here, and I apologize for that. I really should just keep quiet, but... Joo. Eli tää radiohosti oli kans pidätetty. Haistava auto. Kaikkia näyttämään, mitä sattuu näin rauta-alle. Täytyy myöntää, että mä en kyllä tämmöstä kohtaa muista tästä pelistä. Oltais ajatua autolla näinkin paljon. Tonne mä oon menossa mielestäni. Hop.
kamera. Tää tie vaan mutkittelee tässä suoraan. Suorita mahdollista reittiä. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Sieltä kirves mukaan kantoa. Ei olisi huono idea. Museo. Ja tässä on tietenkin se, että me ollaan päiväsaikaan täällä, mutta kuinka nopeasti se peli se niin pimeys ottaa loppuvallaan ja päivästäkin tulee pimeä. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Ja nyt me ollaan täällä ilman. Hei! Taskulamppu, revolveri. Wait, Where the hell are you? change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around You by want you. to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello! Ah! I'm gonna kill him! Otin kaikki kamat takaa. I had to get to Mirror Peak. It was close. Maybe closer than ever before. Ei siitäkään. Panokset talteen ja patterit mukaan ja menoksiin. Saatiin näköjään tosiaan piettää nämä meidän otetut aseet ja hopperi. What? Kaksin kappale. Aivan voittamattomia. Kevyet kaverit ei nyt kyllä. Se on ehkä vähän laukkunut se. Mä pitää kiikkoa. Hop! Tiputus.
Tiputän yhden Flaren sinne. No, se toimii paremmin kuin hyvin. What the hell? Hyvä kysymys. No kuuluu tuossa vasemmalla. Katsotaanpa nyt Battle Arena, eli meillä on 4 räjähtävää lampputulokaukaisuudessa. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Siitä vähän flashbangia. Näytti autoa peittinä ja tästä on flashbangi maahan. Se oli niin hyvin ekonomista toimintaa. En myönnä, että se toimii pelokkuun mukana. Jos ei ole. Toki meillä nyt ei ole autoa ajattaa toiseen päähän. Toimii vaan yhteen suuntaan hyvin. Ei se katoaa kauhuelementit, kun annetaan työkaluja, millä laittaa asioita. Tossakin tuntuu niinku silleen, että minkä kun mulla on toi yksi flashbang, niin ai. Tietenkin mä voin kuolla yhteen tämmöseen isompaa objektia, joka kolahtaa päähän. Se nyt ei välttämättä ole mikään kauhua, se on vaan elimekaniikka, mitä vastaan tapahtuu. Flarekun käistä. Tuossa. Ja lisää.
Jaa, saatiin joku achievementtikin sinne tappelun kesken. Että mikä se oli, niin en kyllä ehtinyt. Enkä sillä hetkellä katsomaan. Tavallaan hyvin rakennettu tuo tilanne, kun kuuluu niitä askelia, niin sitä oli niinku vähän niinku valmistautunut johonkin ja sitten kun vihulaisia tulikin vähän joka suunnasta, niin siinä ympärillä oli annettu optioita, miten hoitaa tilanne. Eli just noita räjähtäviä tynnyreitä. Tällä hetkellä mun pelaaminen on aika paljon nojautunut myös flareihin ja neko loppuu, niin joutaa varmasti vähän enemmän otetaan dotkeaa. Taas kuuluu niinku askelia puulla senään takaa. There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. No se on hyvä pointti, älään. On aika varma, että flashbangit hiilikaivoksessa ei ole niinku semmoinen. Näitä me tarvitaan kuule joka päivä. Testataan, mä kävelen tosta. Joo, damagia. Mikä nyt sinänsä ei yllätä, tää näyttää joltain mitä vahingoittaa siinä. Mutta joo, se on ehkä erilaista mitä yleensä pelejä pelaa yksin pelinä. Sitä hoardaa kauheana niinku panoksia ja tommosia. Koittaa optimoida. Mutta taas nyt kun pelaa striimissä, niin on enemmän semmoinen fiilis, että käytän kaikki nämä työkalut mitä mulle annetaan. Ja ehkä tässä pelissä vielä se, että kun tuntuu, että tässä pelissä jos sä hoardaat, niin sä et pääse ikinä niitä käyttää, koska ne otetaan sulta jossakin vaiheessa vaan pois sitten. Hop! Okei. Saatoin ehkä katsoa tänne lamppuun päin. Otterit täynnä. Katsoa lampuun päin, enkä sitä, että mihin mä kävelen. Niin. Joo, mä käytin kaikki mun flashbangit, mutta ne on täällä. Come on. Niin on täällä sitä varten, että ne käytetään. Mä haluan nähdä, mikä tää kaivostunneli on.
Se on keltainen. Valkoinen laatikko. Sää flashbangeja, josta saman tien. Silleen ihan hauskasti. Peli antaa 3 flashbangia, josta sulle periaatteessa saman tien saat käyttää yhden. Ainakin tässä tapauksessa oli loogista käyttää yksi, koska tulee 4 vihulaista päälle. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Pump action, hetkinen. On tietenkin kätevämpi kuin haulikossa. Vaan yhdesti. Ai. Voin ehkä sanoa, että sattuu tuo lamppu haittaa meikänkin elämää siinä, koska ei mitään mitä mä ammun. Se on semmonen läjä. No halkanpaukut on nyt sitten aika lailla käytetty, mutta me myös päästiin toi tilanne tosta läpi, niin... The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? The graveyard shift may cause cancer. What? Aha. Okei. Mä en tiedä oliko se erikoisvihulainen vai niin ihan uusi normivihu. Mutta suhteellisen veemäinen siihen asti kun ne siellä jumii. Tupla checkpointti. The place was dead, a ghost town. Had been for decades, maybe a century.
myös silleen, että mennään vähän erinäköiseen ympäristöön, mutta näitä kaikissa on semmoinen sama fiilis. Että nämä rakennukset kuuluu tähän mettään. Niinku silleen. Nimenomaan se, että okei, tää on omituisuuksia tapahtuva meistä, mutta se on tietynlaiset niinkö kuitenkin loogiset nämä niinkö rakennelmat täällä. Voisin kuvitella, että tämmönen saha tai kaivos on jossain pikkukylässä nimenomaan on konkreettisestikin. Ja se vaan, että täällä on aika jäänyt ehkä ohi paikasta ja sen takia se ylläpito olisi vähän huonompaa ja saattaisi olla niin sellaisella passiivisella ylläpitolla. Tämä vähän epäilen. Koska pelissä ei ole fysiikoita, niin toi tornin jalakset kestää kaiken, mitä niitä vastaan heitetään. Ja silloin niitä fysiikoita käytetään kyllä myös hyödyksi. Mitään tolkkua koittaa dodgea, se on vaan se suojassa seisoo. Ja toisaalta käy järkeä, että mitäs junavaunu tekisi. Taas kuuluu achievementin ääni. Toimet. Kerrankin näinpä, että ensin menee siihen. En ehtinyt mennä edes lukolle ihmettele, että mistä mä löydän avaimen. Anything outside of riding is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things from my story. They ring true. They fit. Ja mitä, onko Alan Wake pöllinen jonkun toisen ideoita? Koska meillä on haulikossa sen verran vähän paukkoja, niin mä lähdetään nyt Hunting Riflen kanssa eteenpäin. Sieltä se tulee. Tai sitten siellä se menee, vähän vaikea sanoa. Onko se meidän eessä vai takana just tällä hetkellä? Aika hyvin muuten kuului pattereita tuossa äsken.
The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Okay. Eli meillä on flare gun ja hunting rifles, kumpakin tarjottu panoksiaan. Mutta kun meillä ei flareja annettu yhtään, niin mä vähän epäilen, että meillä ei lintuja kuitenkaan annettu. Tuossa mutta jotain. Birds. Mitä mä just sanoin? Oli kyllä taas niin hyvä ajoitus. Tää kuva kuuluu. Ei. Oh my lord. Okei, eli me on 4 flankilla. 4 löylyä. Okei, se vaan niinku... Päätit livata siinä äsken. Jostain syystä ei jostain. Mä näin tuossa flaren, mihin se katos? Goddammit. Ja mulla on videotodistettu siinä, että mä näen siinä flaren. Jotenkin se, että jos resoluutiosta ei mata, niin siitä ei voi mitään. Mutta siinä on flare. Ja se vietiin multa. Tunnels called Golden Lake. Kumpi näistä on nyt oikea suunta? Toi vai? Mä käyn sitä kautta. Without warning, the headache stabbed at my brain. Okei, tää on oikea reitti. Takaisin ylöspäin. Nyt voin sanoa, että mä en muista mitään tämmöisestä vaiheesta peliä, eli olemme todennäköisesti pelanneet ohi siitä, mitä mä oon joskus aikoinaan tätä kuelleen vähän alusta pelannut. Mulla ei ole minkäännäköistä mielikuvaa tuosta tunnelista. No, mä nyt menin tänne. Mä en tiedä mitä siellä alhaalla olisi ollut. Tää meni hengaileen tonne. Mä nyt sua sinne jätä. Voisi se julmaa jättää kylti tonne jumiin keskenään. Ei pääsis näkemään enää ketään ikinä.
No, se nyt jäi mysteeriksi, mikä oli se toinen reitti, missä mun päätä alkoi särkemään. Sille ei voi mitään. Koska se päänsärkykohtaus niinku vihjasi mulle, että hei, tää on se oikea reitti. Joten välittömästi lähdin tietenkin toista katsomaan. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Nostellaan varmaan sitten ylöspäin. Pelottavaa. En tiedä, onko tossa noin portaat kuten on. Katsotaan, voi olla, että jotain siinä. Joo. Kyllä, koska tää ei nousu suinkaan niin ylös, mitä mä haluan. Eli. Osaa. Nyt sitten niinkö puhutaanko tällä ihan realistisesti. Onko tämä hyvä puzzle? Ei nyt varsinaisesti. Ei tässä suoranaisesti mitään ratkota. Me vaan painetaan nappia ja siirretään ylöspäin koko ajan. Hiljaa. Ei varsinaisesti tunnu sisältöä niin tähän tilanteeseen. Koska siinä olisi voinut olla vaan hissi ylöspäin. Ja Alan Wake on siinä sitten jotain miettinyt ja menee filosofista. Joka olisi ehkä toiminut paremmin. Oltiin menossa ylöspäin, mutta sen takia mennäänkin ensimmäisenä alaspäin. No vaan, niin mä en edes osunut tuolla toisella niin. Okei, joo. Mä nyt ajattelin, että se on väsynyt välttämättä. Joo, ymmärrän kyllä, että portaisen juokseminen on raskasta. Mitä me ollaan niinku oikeesti täällä tekemässä tällä mä? Ei voi mitään. Siis niin. Tuolla me mennään yli. Sen. Okei. Täytyy myöntää, että vähän olin hämmentynyt, että miksi me niinku tonne jos mentiin, mutta se olikin vaan tilaisuus katsoa ympärillemme. Saamme yksi generaattori. Oh, great. Another cable car. Just great. Joo, ja koska me saadaan flerka, niin on nyt pieni.
Just kohta. Onko tässä tsekkiä? Se saattaa olla sitä. Pitää toivoa, että lintuja tulee korkeampaa se 3. Lintulaumaa. Anna vaan lähtöä. Okei. Ei varsinaisesti mua haittaa, jos se helvetin alla. Ei otettu yhtään damagea tosta. Tulee hetken. Shit. Se oli lähellä. Melkein. Ja se tuli melkein pannukakkua. Mä olin juoksemassa tähän valoa kohti niinkö. Kuulostaakin, mutta valoa kohti oli juoksemassa ihan 100. Siis. Ja tää me nähtiin tuolta lookoutista. Vaan toi valo. Jahas. Ja täällä pontikka tehas. Pullosta päätellen vastaus on kyllä. Vähän solia. Saa aina melkein muistaa, että se on selän takana tulossa vähintään yksi kaveri. Ja vihulla se kuitenkin pääsääntöisesti pitää tehdä se. Vähintään parista semmoista hyökkäyksiä. Joo. Tää silta näytti just tämmöseltä päivittävältä pellykseltä. Oliko se iso kaveri siihen flareen ilmeisesti? No se oli toisaalta semmonen aika odotettava tila. Sen takia mulla oli se flare pyssy heti alussa käytössä käessä. Jos mä olisin tän pelin tehnyt, niin mä olisin tohon laittanut jonkinnäköisen ambushin. Ihan vaan koska. Hyvin toimiva tila. Oho. 2 luotia lisää.
Mitähän? Mikä on tää rakennus meidän eessä? No se nähdään varmaan kohta. Kyllä me tänne kellariin mennään ensimmäisenä. Tää näyttää niin houkuttelevalta. Tom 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 tom. Talk to me on TV. Oh. Thomas J. Oliko blokkaus? Se on ehkä hieman yllättävää. Ei kyllä nyt kovin paljon olla vielä tätä. Tietenkin toi on varmaan sen takia, että jos joku ei ole vaihtanut settejä oot haulikon kanssa, niin säkin tarvitset naamvaukkoja tänne tulevaan taisteluun. Tämähän hajoaa tää lattia ihan varmasti. No joo, flare käteen. Ja mulla on ladannutta pyssyä kädessä. Voitaisiin ehkä tässä panna valmiimpia. Äsken kun me lataamme nämä aseet. Sitten tietenkin voinut heittää yhden flare Gani laukauksen ihan vaan samaan tien. Mikä mä edes tippunut, jos mä sen päädyn? Kun mä näin, että siinä on se lattia hajomassa, jos mä vaan skippaan sen lattia hajomissa silleen. Marie. Ja sitten uotetaan. I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Ehkä siinä veneessä on Alice, vaimomme. Rakas muusamme. I was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find. Wait! Are you? Wait! Hey, I'm here! I'm coming! No! Get away! Sorry. Please, lady. The boss didn't know who he was messing with. I didn't know. I swear, I didn't know. We don't have his wife. We don't know where she is. She's probably drowned.
We just said we had her to make him play ball. Ah. Niska edellä noin korkealta veteen. Mä epäilen, että Alan Wakea tosta enää. Tietenkin, jos tämä kaikki tapahtuu, niin pääsisi se vettä vai. Jaha, episodi 3. Olisiko se siinä tämä striimi? Vähän lyhyempi kuin viime päivänä. Voi lopettaa taas tämmöiseen copyrightiin. Mutta hei, katsellaan illalla ehkä vähän lisää.